nyt terve täältä. No. Nigerianmaisen keittiöstä. Joo, niin. Eli me ollaan nyt tekemässä kärjelän piirakoita. No, niin kuin otsikon mukaisesti. Älkää välittäkö, vaikka mä välillä kattelen tonne. Niin Nikki kaataa nyt näihin laseihin. Jos joku ei osaa. Appelsiinimehoa. Jos joku ei osaa kaataa, niin Nikki näyttää, miten se tehdään. Ja mä laitan nämä... Kaikki varmaan osaa, niin... Mut se näyttää silti. Ja mä laitan nää mikroon. Kaadan. Ei liikaa. Joo, toi riittää. Riittääkö? Joo, nyt se on hyvä. Ja sitten odotellaan, että noi tulee mikrosta. Heppa! Hetkeksi. Niin ja sitten muistakaa, että tää purkki pitää aina viedä jääkaappiin. Joo. Tai sieltä, mistä te sen ootte ottanutkin. Ikinä oot. Kenlaista väristä ikinä. Kellarista. No kellarista. Ja nyt nämä piirakat tuli videosta. Nämä pois. Sitten ne voidellaan. Tietenkin. Mä en silleen niinku voitele niitä, mä vaan sivelen. Mä laitan omaan. Mä voitelen omaan. Joo, ja mä niinku sivelen tän vaan tässä. En mä silleen laita tähän voita ollenkaan. Mä vaan. Sitten Nikki näyttää oman tyyliin. Herra Jumala. Mitä? Ei mitään. Mä voin laittaa tähän vuoteen. Siis älkää välittäkö, vaikka mä välillä katselen. No niin, tää on mun iso enemmän. No No niin, ja se on näkyvästi erilainen. Ja sitten muistakaa aina viedä tää voikin jääkaappiin, tai mistä te olette sen ottanutkin. Johonkin kylmään, jossain se. Oi oi! Mun käsi! Oi oi! Pieni. Niin, älkää Mä löysin mun kynnestä tällaisen upean nähtävyyden. Siinä on ne verta, kun me tehtiin yksi leffa, niin me laitettiin tekoverta yhteen paperiin, niin ne jäi mun kynteen. Kiva. Okei. No niin, sitten on ateria valmis. Kyllä. Mä otan toisen. Pikku. Helppo iltapala. Helppo iltapala. Tänään Tai aamupala. Ihan sama. ei tullut. Älkää, ei tarvitse kysyä kommenteista tai missään, että mitä me katsellaan, koska me ei vastata niihin. Me ei vastata siihen. Me ei kerrota, minkä takia me katsotaan. Eikä toivu välittää. Tänne. Älkääkä laitteko kommentteihin mitään, että me ollaan huonoja tai jotain sellaista, koska tiedetään se jo. Joten... niin. Tuu tänne kuvaa! Niin, ei tarvitse laittaa mitään sellaisia, koska se tiedetään jo. Piste! Oot sä tosissas? No niin, ja sit se video loppui siihen. Joo. Tää meni nyt vähän piikkäksi, koska toi höpöttelee turhaa tietoa. Perre! Oi oi. No niin, ja se mitä olla. Ei loppunut. Meillä on vähän huonot kaapissa. Mitä? Ei, ne on just perheitä. Ja me ei tiedetä, että ehkä toi tietää, että se on huono, mutta mä en ole huono, mä oon paras. Hei, Jeppe! Älä koske. Ja kello on tosiaan 9:26. Mutta ei varmaan silloin, kun te katsotte. Tai no saattaa olla, jos te katsotte sen siihen aikaan, mutta... Tää tulee ehkä joskus perjantaina. Mitä? Tänään se tulee. Mutta ei se YouTubeen mä. Ei. Se lataa sitä pari päivää. Mitä? Ei se lataa paria päivää. Lataa. Ei ainakaan mulla.
Ei ainakaan mun kännykässä lataa. Tietokoneella se lataa. Koska, Ainakin viikon. koska YouTube on hidas meidän koneella. Joo. Ai mitä myy? Joo. Ostatko myy siinä? Nosta itse, mä syön nyt. No. Oho, nyt tässä meni jo 2 minuuttia upsista. Jäädä! No niin. Ja me lopetetaan nyt. Okei. Ja te ette paina tätä nappia. Onko selvä? Onko? Tai teille käy... Ei. Näytit sä kesä? Näytit. Ai joo, se näytit tää. Näytitkö? Näytitkö varmasti? Koska äiti kattoo tätä. Mä näytin tätä. Varmastiko? Mä katon sitten, että varmasti näytitkin tota. Et sä näe. Mun soimi on pieni. Okei. Mitä on? Mä nostan muuta. No. Heippa. Moi moi.